mä justiin halusin tuoda sitä semmoista niin kuin uutta ja tuoretta näkemystä juhlapukeutumiseen. Ja ehkä siinä värimaailmassa on jotain semmoista suomalaista. Myöskin sitten työskentelyssä mä jotenkin koen, niin kuin mullakaan ei välttämättä omassa muotokielessä, niin mä en niin kuin kuvailisi sitä suomalaiseksi, mutta mun työskentelytavat on todella sisukas ja täsmällinen. Ehkä semmoinen niin kuin kommunikointi, ja sitten mä sain hirveästi itsevarmuutta semmoisesta, että kuinka mä pystyn esittämään niitä omia luonnoksia, mun omia ideoita, että mä pystyn välittämään sen idean toiselle ihmiselle. Persoonaa. Musta tuntuu, että monta kertaa se ihminen häivyttyy sen kaiken kiillon ja glitterin alle. Että mua kiinnostaa nimenomaan ihmiset. Ja mä oon aina ajatellut, että vaate kuin vaate, niin kuitenkin käyttäjä tekee sen viimeisen designin, kun hän tuo siihen vaatteeseen oman persoonansa. Puku valmistui ihan hetki sitten. Ja se on todella yksinkertainen ja mun mielestä linjakas ja mun oma suunnittelema ja toteuttama.